Nyt päästään sitten lihan aatelin maailmaan, eli täällä on marmori ulkofilettä. Näytän teille vähän, minkälainen lihan pitäisi olla. Silloin kun tehdään tämmöisiä lihoja, joita lähdetään ruskistamaan, niin se pitää olla nimenomaan tämmöistä marmoroitunutta. Täällä on tämä kudosrasvan osuus erittäin suuri. Tämä on täydellinen liha grillaukseen, pihviin, paahtofileeseen, niin kuin mä teen tällä kertaa. Mutta sitten jos te teette garbatsoa, eli ihan täysin raakana syötävää lihaa, silloin tämä on vähän liian rasvasta. Eli silloin kannattaa ottaa vähempi marmoroitunutta. Mutta silloin kun halutaan todella mehukas, hyvä paistettu liha, niin sitten ehdottomasti tämmöinen marmoriliha on se ratkaisu. Ja nyt idea on se, että mä otan tästä pinnasta vaatan kalvon pois. Sen jälkeen ruskista sen pannulla ja laitan uunin jatkokypsymään mietoon lämpötilaan. Eli ihan tuommoiseen 100 asteeseen. Ja silloin me taataan se, että se painohävi on pieni ja se liha pysyy todella, todella mehukkaana. Suolaa ja pippuria vaan pintaan ja tämän jälkeen sitten lähdetään sitä paistamaan kuivalla pannulla. Ja nyt me ei tarvitse pannulla laittaa ollenkaan voita, koska tässä on itse asiassa rasvaa sen verran, että se tulee tosi kaunis paistopinnasta. Sitten laitetaan tää lämpömittari kiinni tuohon lihaan. Ja nyt kun tehdään tämmöistä paahtofilettä, niin 52 on aika hyvä. Se on aika kypsäkin silloin jo, että jos haluatte vähän hivistellä vielä, niin 50kin riittää. Ja sitten muistakaa se vielä, että mitä isompi lihapala on kyseessä, niin sen alemmas kannattaa lämpötila jättää, koska se varaa paljon lämpöä se iso pala lihaa. Niin silloin se nousee myös enemmän sen vetäytymisen aikana. Ja tämmöinen pienempi pala, niin mä laitan nyt tänne 50. Tää on ihan täydellinen hetken päästä. Sitten me siirrytään suoraan tämmöisten pikkeleytyjen kasvisten maailmaan, eli mulla on täällä tilkka vettä, sitten mä laitoin sinne sokeria, ja nyt sinne lisätään etikkaa, ja se riittää, kun se niinku kiehahtaa, sitä ei tarvitse sen pidempään sitten siellä haudutella. Ja täällä mulla on erilaisia kasviksia, täällä on kesäkurpitsaa, kukkakaalia, parsasta tämmöisiä ohuita lastuja, porkkanaa, tässä mä vielä on tänne laittanut, ja retiisiä. Ja nyt tämä pikkelöintiliemi nostetaan näiden kasvisten päälle. Sekoitetaan ja annetaan hetken aikaa maustua. Niin on tosi kiva lisäke tällaiselle lihalle, jossa kuitenkin on sitä kudosrasvaa mukana ja se maistuu suussa paljon miellyttävämmälle, kun ei se ole ihan sellaista niin raskasta syötävää. Mutta jotta tulee kiva kastike, niin semmonenkin pitää tehdä. Siihen mä teen sitten majoneesista. Mulla on täällä majoneesia ja lisätään sinne hyvää tällaista ruoanvalmistussinappia. Tarkoittaa siis käytännössä sinappia, jossa ei ole kovin paljon sokeria. Tämä Dijon on aika tyypillinen, se voi olla joku muukin, mutta on aika voimakas sinappi. Majoneesi ja sinappi vaan sekoitetaan. Pistetään vähän sitruunaa mukaan, että pieni happo. Noin. Ja tämän jälkeen sitten lähdetään leikkaamaan sit lihasta ohuita viipaleita, laitetaan vähän pikkelöityjä kasviksia ja sitten kastiketta. Nyt liha on sitten tullut uunista ja sen jälkeen mä olen rauhassa sen vetäytyä. Ihan voi ensin pöydällä antaa olla hetken aikaa, se vaikka jääkaappi. Tämän ruoan voitte tehdä vaikka etukäteen edellisenä päivänä. Sitten leikataan tästä lihasta vaan tämmöisiä ohuita viipaleita. Nyt me nähdään miten todella hieno kypsyys tässä on. Ja tämän pehmeämpää lihaa ei voi olla. Tää on niin hieno pehmeä. Mehukas murea liha. Laitetaan viipaleet tänne lautasen pohjalle. Tämä on hyvin klassinen niin kuin paahtofile esimerkki nyt. Ja erittäin hyvä tämmöinen alkuruokajuttu. Tätä voi laittaa sitten juhlien alkuun tai mihin tahansa. Näin hieno liha, kun tämä marmorifile on, niin tämä on, niin kuin, tämä on mun mielestä synti kypsentää tätä liian paljon. Että mitä jättää nimenomaan näin mediumiksi. Sitten mä laitan sen majoneesin tänne purstinpussiin. Vedetään tästä majoneesista tämmöiset nätit raidat. Noin. Ja sitten otetaan noita pikkelöityjä kasviksia vähän tuohon keskelle. Hyvää, herkullista, simppeliä ruokaa. Tämmönen marmorifile, joka voi sanoa tuosta lihojen kuningasta, niin tässä on hyvä esimerkki siitä, että miten se toimii alkupalana. Vähän tuoretta yrttiä vielä koristeeksi ja ei muuta kuin nyt sitten valmistamaan vaan herkulliset alkupalat marmorifileistä.